Päivää, ihmiset kaikki! Laslalle tuli postia. Nyt tuli lasku siitä autojutusta taas. Ei ole ilmasta sekään, mikä tässä maailmassa olisi. Mitäs siinä lukee? Asennushuolto, työt, apukäynnistys, konepelin lukko ja uusi akku. Siinä on hinta. Kyllä työt maksaa. Mitäs siinä meni toista tuntia poraillessani? Hyvät on tuntipalkat, ei siinä mitään. Kaikki maksaa. Tommonen akku. Ilelle terveisiä. Tai sit kysellä, että mikä akku siinä nyt on. Niin. Tolla nyt näköjään mennään. Kattelin netistä kiinni tommonen vissiin. Tommonen siis saatiin mahtumaan. Joo. Tällästä. Et kyllä tuo saatanan romu on tänä vuonna mennyt rahaa jo. Mitähän äkkiseltään laskis? Ei nyt tonnia ihan mun. Aivan liikaa. Mut sellaistahan se on noin vanhat romut. Rupee rissaamaan. Sitten tuli uusi kalenteri ja tällä hieno kassi, ihmiset. Posti lähetti mun apteekin kassi. Tällä hieno kangas kassi tuli Laslolle. Siihen saa vaikka kaljahylsyjä laittaa. Mitä sitten taas laitetaan? Sitten tuli hyvä kalenteri. Tämähän onkin ihan hyvä kalenteri, kun tässä on tällaiset metallijutskat. Ne pysyy sivut tuolla paremmin, ne ei lähde irti. Tässä on tää vanha, niin tästähän irtoaa sivut aina, kun nää kun liimattu tohon. Niin nyt tuli uusi kalenteri. Tää on ihan hyvä. Ihan hyvä kalenteri. Näin. Joo. Näihin akkumaisiin kuviin. Saa nähdä kauan tää taas pelittää.